Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. No niin, vihdoin tuli nähtyä tää paljon kehuja saanut Paul Thomas Andersonin uusin elokuva One Battle After Another, joka siis nyt on arvostelussa. Pidän PTA:n leffoista ja kun tätä vielä tähdittää yksi lempinäyttelijöistä, niin Leonardo DiCaprio, niin odotin innolla tämän näkemistä. Valitettavasti mä en lopulta käynyt tätä teatterissa katsomassa, mutta onneksi tämä tuli HBO Maxiin juuri joulun aikoihin, niin pääsin sen sieltä katsomaan ja nostamaan myös vuoden parhaiden joukkoon. Mutta millainen leffa tämä siis lopulta oli? No, muuta kuin vuoden parhaiden joukkoon nouseva, niin siitä vähän juttua arvostelussa, mutta totta kai täytyy ensin mainita, että hei, jos katsot tätä YouTuben puolelta, pistä peukkua, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutuskellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä, ja totta kai se auttaa myös kanavaa, kun tilaat sen. Tämän lisäksi, jos haluat muuten auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet näkevät videoita aina ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin videoa ja sitten voi näyttää, että olet kanavan tukija. Ja sen lisäksi se tietenkin auttaa meikäläistä siis, että kanavaa. Kanavan jäseneksi voi liittyä joko euron kuukausihintaan tai 3 euron kuukausihintaan, eli melko huokeaan hintaan. Ja täytyy myös mainita, että jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa itselleen kulttielokuvia. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 10% alennusta, joten kannattaa käydä vilkuilemassa, mitä mukavaa sieltä löytyy. Siellä on aimaannos kaikkea mukavaa. Mutta nyt itse arvostelun pariin, eli One Battle After Another. Mun tuli ensimmäisenä mieleen, että tämä leffa muistuttaa jotenkin hieman Tarantinon leffoja ja sitä sellaista tarantinomaista kerrontaa ja asioiden etenemistä. Tämä ei niin oikein tuntunut heti Paul Thomas Anderson leffalta. Sen lisäksi tässä lopussa on tämmöinen taka-ajo erämaassa, mikä muistutti itseäni jonkun verran Spielbergin elokuvaa Duel, eli Kauhun kilometrit. Tämä elokuva oli myös hyvin kantaa ottava ja heijastaa paljon nyky-Amerikkaa, kaikkea mitä siellä tapahtuu, mutta samalla sellaista 60-70-lukujen vastarinta liikkeiden menoa ja meininkiä. Leonardo DiCaprio, joka siis on leffan pääroolissa, on ihan huikeassa vedossa taas kerran ja onnistuu vetämään hieman erilaisen ja hieman komediallisemman roolin, mitä on ehkä hetkeen nähty. No, välillä häneltä myös sellaisia löytyy esimerkiksi Tarantinon leffoissa juuri. DiCaprio näyttelee tällaista vastarintaliikkeen isoa tekijämiestä, Bob Fergusonia, joka on jättänyt vastarintaliikehommat taakseen ja elelee rauhaisaa elämää tyttärensä kanssa. Mutta kun vanha tuttu Eversti Lockjaw lähtee heidän peränsä, alkaa sitten tämmöinen kiinnostava ja otteessaan pitävä taka-ajo ja selviytyminen, josta ei yllättäviä juonenkäänteitä puutu. Leffan alussa nähdään, miten tämä Leo DiCaprion hahmo on tämmöinen kovan luokan tekijä, mutta sitten tosiaan hypätään 16 vuotta eteenpäin. Nähdään, miten tämä Bob on alkoholisoitunut, pilveä pössyttelevä ja hyvin vainoharhainen. Ja kaikki nämä vastarintaliikehommat on pyyhkinyt vähän niin kuin pois mielestä. Eihän kauhean hyvä isäkään ole tyttärelleen, mutta hän kaikin keinon yrittää suojella tytärtään. Ja DiCaprio vetää kyllä sellaisen roolin, että ja palkintoja odotellessa. Muutenkin tämä leffa on just sellainen kunnon palkintokaala rohmu, joka varmasti saa ehdokkuusta monissa kategoriassa ja monissa gaaloissa. Ihan varmasti DiCaprio, Sean Penn sieltä ohjauksesta, varmaan käsikirjoituksesta ja sitten saattaa olla puvustukset, kuvaukset, lavastukset, jne, maskeraukset, niin aikamoista saattaa olla tälle tiedossa. No, ei mietitä sitä nyt enempää. Tällä leffalla oli yllättävän hyvä ja toimiva tarina.
ja siinä on mukavia juonenkäänteitä ja kaiken kaikkiaan siis todella hyvä käsikirjoitus. Tässä oli todella hyvä kuvausta, lavastus ihan viimeisen päälle, puvustus, maskeros, varsinkin Leon viikset oli todella huikeat tässä. Ja se on myös maskeerattu, varsinkin loppupuolella todella näyttävästi. Myös Johnny Greenwoodin säveltämät musiikit on tosi toimivat ja myös kaikki biisit, mitä leffassa kuullaan. Tässä leffassa on paljon hyvää mustaa huumoria, tämmöistä poliittista thrillerimeininkiä, ripaus ehkä tämmöistä rikoselokuvafiilistä, konsulttidraamaa ja mukana myös toimintaa, sitä ei parane unohtaa. Eli hittavia lähes kaikille jotakin. No, puhutaan sitten vähän näyttelijöistä lisää. Eli Leonardo DiCaprio näyttelee siis pääroolia ja hän vetää todella hyvin, kuten sanoin. Hänen lisäksi nähdään siis Sean Penn, joka on tämä Eversti Lockjaw, joka jahtaa tätä DiCaprion hahmoa. Ja Penn tekee kyllä mahtavan roolin, tämmöinen kunnon pahiksena, oikein tämmöinen veemäinen ihmishirviö, jota ajaa vallan himo. Sen lisäksi hieman pervelsi hahmoja, niin kuin Penn toimii todella mahtavasti roolissa. Sen lisäksi nähdään Benicio del Toro, joka on tämmöinen Sensei Sergio. Hän on tämmöinen omalaatuinen vastarintaliike tai pakolaisjohtaja, kun on tämmöinen selviytyjä, ja Del Toro tekee tuttuun tyylin vahvan roolin. Sitten nähdään Teyana Taylor, joka on tämän vastarintaliikkeen johtaja per Fifia, johon sitten DiCaprion hahmo rakastuu, jonka kanssa he sitten saavat tämän lapsen. Ja Teyana on hiton hyvä roolissaan, oikein kun on tämmöinen seksiä tihkuva vastarintaliikkeen johtajan, joka ei pysty jäämään kotiin lasta hoitamaan, vaan hän haluaa näyttää maailmalle, kuka on, ja levittää omaa aatettaan ja tekee oikeastaan mitä haluaa. Sitten nähdään nuori Chase Infinity, joka näyttelee Villaa, eli tämän Bobin ja Perfidian teini-ikäistä tytärtä. Tämä nuori Chase Infinity toimii tosi hyvin villana. Hän on tämmöinen perus teini-ikäinen teinihahmo, mutta sitten niin kuin alkaa niin kuin avautumaan enemmän. Hänen isänsä on ylisuojeleva juoppo, tai näin hän ajattelee pelkästään, mutta sitten saakin kokea, että isän jutut on totta, ja heitä aletaan ajamaan takaa, ja sitten pitää tyttären vähän niin kuin nopeasti kasvaa myös niin kuin, nuoresta likasta sitten tämmöiseksi hieman aikuisemmaksi ja osata pärjätä myös omillaan, ja Chase Infinity vetää kyllä hyvän roolin. Sen lisäksi mukana nähdään muun muassa Regina Hall, joka kuuluu myös vastarintaliikkeeseen, Alana Haim, Paul Grimstad, Cheyenne McHale muun muassa. Tämä on oikeasti ehkä yksi parhaista, ellei jopa paras Paul Thomas Andersonin leffoista. Tässä on ehkä hieman hidas alku, mutta se on niinku, se alku on tärkeä, kun se esittelee hahmot ja se pistää koko tarinan liikkeelle. Se on tämmöinen niinku omalainen tämmöinen prologi, mikä siinä on, ja sen jälkeen leffa sitten vasta lähtee kunnolla liikkeelle. Tämä elokuva on viihdyttävä taka-ajo ja paikoin mustan huumorin siivittämänä myös hauska tarina, joka ottaa kantaa muun muassa Yhdysvaltojen poliittisten ääripuolueiden keskinäisiin yhteentörmäyksiin tai maan hullusta nykytilasta ja siitä pyörittävästä tahoista ja jopa salaliitosta, on salaista johtoryhmää, eli tällaista oudosta bisnesmiehen lahkosta myös hieman juttua. Ja tässä on oikeastaan vähän kaiken näköistä. Mä haluan hirveästi spoilata enempää. Tämä elokuva kestää sen 2 tuntia 45 minuuttia, eli ei nyt hirveän lyhyt elokuva. Ja mä ajattelinkin ensin, että okei, mä katson puolet ja jatkan sitten seuraavana päivänä, koska perheellisenä ei aina ole aikaa iltaisin katella tai jaksa katella koko leffaa, mutta
hitto vielä, tämä oikeasti veti niin hyvin mukana, että lopulta mä en halunnut sitä lopettaa, vaan mä katsoin kokonaan yhdeltä istumalta. Ja siis tämä elokuva ei tuntunut yhtään liian pitkältä ja tämä oikeasti oli todella hyvä kokemus. Ja jotenkin kaikki palaset vaan loksahti kohdilleen ja joka osa-alue toimi meikäläisellä, joten arvosanaksi täytyy lopulta antaa se 10/10. Ja jos te olette meikäläisen kanavaa katsellut, niin tämä tosiaan oli mun vuoden 2025 lempielokuva lopulta. Mä nostin sen top-listan kärkeen. Ja jos nyt haluat katsoa, mitä muita sinne listalta löytyy, niin se on tosiaan yksi aikaisempi jakso, eli viime vuoden viimeinen jakso. Tästä kun tulee tämän vuoden ensimmäinen jakso, 26 siis. Hei, pistä kommentteja. Ootko sä nähnyt tämän? Mitä mieltä sä oot tästä? Mikä on sun mielestä paras Paul Thomas Anderson-leffa? Entä Leonardo DiCaprion paras leffa tai paras rooli? Laita kommenttiin. Ja muista pistää Leffahullu somekanavat haltuun sieltä ja niin kuin sanoin aikaisemmin, pistä peukkuun ja kanavat tilaukseen ja ei muuta. Ensi kertaa ja hyvää ja elokuvan täytteistä vuotta 2026. Moro.